could still remember life as it was, before war even existed as an idea. Then they came and destroyed all that we had. They took our children as their own and made us slaves. Inversion on keskinkertainen räiskintäpeli ja samalla malliesimerkki plagioinnista. Se lainaa liki kaikki elementtinsä parhaiten menestyneistä toimintapeleistä. Plagiointi pyritään piilottamaan omaperäisen pelimekaniikan alle. Pelissä kikkaillaan painovoimalla. Sääli vain, että edes sitä ei ole toteutettu kunnolla. Vanguard Cityn poliisivoimien 2 kokenutta veteraania joutuu tosi koetukselle, kun kaupunki pannaan kerralla romuksi. Yhtäkkiä kerrostalot ja tiet repeytyvät palasiksi ja palaset jäävät kellumaan ilmaan. Särkyneille kaduille hyökkää lihaksikkaita karjuja terillä varustettujen rynkkyjen kanssa. Pian pelaaja joutuu raakalaismaisten valloittajien vangiksi ja pakkotyöhön. Pian kuitenkin karataan ja lähdetään vetämään vihollista kunnolla pataan. Sinänsä kelvollinen skifitarina sisältää muutaman hyvän koukun, mutta ne kaikki hautautuvat vaniljanmakuisen pelisuunnittelun alle. Tämä on samaa suojasta suojaan syöksymistä kuin 100 muussakin toimintapelissä. Vihollisia listitään 100 päin samalla kun omaa hipiää hellivät luodit lähinnä häiritsevät sihtaamista. Kenttäsuunnittelu on tiukkaa putkea. Inversion yrittää puhaltaa henkeä läpitunkevan keskinkertaisuutensa antamalla pelaajan leikkiä painovoimalla. Käytössä olevalla energia-aseella voi vähentää tai kasvattaa painovoiman vaikutusta. Niin tynnyrit kuin vihollisetkin saa nostettua ilmaan leijailemaan ja yhden kevyitä objekteja voi myös viskellä ympäriinsä. Pelaaja voi myös musertaa vihulaiset kovalla painovoimalla. Sinänsä kiinnostava kikka kompastuu 2 perustavanlaatuiseen suunnitteluvirheeseen. Energiaa moiseen touhuiluun on aivan liian vähän ja tempun käyttäminen kestää liian kauan. On selkeästi tehokkaampaa jättää gravitaatiovoimilla leikkiminen muille ja keskittyä ampumiseen. Miksi sitten ostaa peli, jonka kenttäsuunnittelu on tylsää ja pelaaminen peruskauraa? Koska tarina on yllättävän hyvä ja kaksinpelinä huonokin on parempaa. Kannattaa kuitenkin odottaa, kunnes peli löytyy alelaarista, sillä eivät ne hyvät puolet nyt sentään täyden hinnan arvoisia ole. We'll see about that. Let's go.